Ilves TV:llä tässä haastattelussa hymyilevä mies pitkästä aikaa kentällä. Miltä se tuntui pelata Ilveksen väreissä Tammelan stadionilla kotiyleisössä ja vieläpä entistä seuraasi vastaan? Joo, oli se totta kai niin tosi hieno fiilis, että kyllä mä oon kauan odottanut, että pääsis kehiin ja nyt vihdoin sitten mukana, niin kyllä se tosi hyvältä tuntui. Että se, toi viimeinen 10 minuutti tosin se oli ehkä SJK sai vähän siinä ehkä niin sellaista painetta meidän päähän, että se oli ehkä alku varsinkin vähän vaikeakin tulla siihen, että siinä oli pieni sellainen oltiin vähän puolustuskannalla, mutta kyllä sitten niin pikkuhiljaa alkoi pääsee vähän mukaan sit siihen ja tuntui todella hyvältä ja niin kuin kyllä mä just mietin ennen peliäkin, että jos tänään pääsee irti, niin täytyy vaan nauttia, että tässä on kuitenkin kun on loukkaantuneena, sitä ehtii niin paljon katsoa noita pelejä ja silloin se oikein tajuu, kuinka se on hienoa olla pelaamassa. Nyt pääsi vihdoin tänne, niin kyllä hyvältä tuntui. Ottelun loppuvaiheessa esitit hienoja kyniä siellä kulmalipulla, kerro niistä vähän. No en mä tiedä, oliko se niin hienon näköistä, että varmaan kankeen näköistä, kun iso kaveri vetää siellä, mutta joo, en mä tiedä mitä siitä kertoo, että sen oikeastaan siinä oli Markin kanssa vähän sellainen pari sellaista taistelupalloa, että mentiin ekaksi vähän liuuttiin samaan aikaan palloa, sit se liuku vielä myöhemmin sieltä pääsi ohittaa ja sit sen näkikin jo niin kuin sivusilmällä, että se tulee kovaa sieltä sen seuraava, että se oikeastaan mä vähän niin kuin hain sitten siihen se kontakti, että saadaan vähän kulutettua niin kuin aikaa siinä ja pistin pitkäkseni maahan. Siitä kaikesta kyllä näki, että olet ottanut kentälle pääsyä, että nautit siitä, että pystyt tuolla tavalla vapautuneesti pelaamaan. Joo, no niin, totta kai. Että kyllä itselläni niin kuin varmaan kaikille muillekin tämä kuitenkin pelaaminen on se juttu, minkä takia tätä tekee. Ja sitten kun tulee tällainen vaiva ja loukkaantuminen, niin sitten siitä on vielä enemmän niin kuin, on niin kuin sitä energiaa ja haluu päästä takaisin ja näyttämään. Ja kyllä niin kuin voi sanoa, että nautti kyllä pelaamisesta taas. No otetaanpa itse ottelusta jotain, eli Ilves voitti 1-0, eli se varmasti joukkueelle hieno saavutus kotiyleisössä. Joo, mun mielestä oli tosi hyvä peli sillä, että ei oikeastaan aika hyvin oli kontrollis koko matsin ajan, että tuntui välillä, että niinku ehkä SJK ei oikein niinku tiennyt, miten ne olisi saanut avattua meidän pakaa, että me pysyttiin koko ajan niinku hyvin tiiviinä ja ei oikeastaan niin kuin SJK, no pari vähän vaarallisempaa paikkaa, mutta muuten kyllä pystyttiin pitämään ne aika hyvin pois niin kuin ihan vaarallisimmilta tekopaikoilta. Et mun mielestä tosi sellainen hyvä tasapainoinen ottelu ja siihen vielä toi yksi maali ja 3 pistettä, niin tosi tyytyväinen täytyy olla. No juhannus tulee tässä nyt nopeasti, mutta niin nopeasti tulee uusi pelikin heti maanantain RaPS vieraissa. Miten joukkue lähtee tuohon otteluun ja miten tämä juhannus vietetään? No joo, kyllä nyt vaan juhannus menee sitten ihan niinku, me huomenna treenataan aamusta ja sit lauantai on vapaa, varmaan pelaajat on perheidensä kanssa ja mäkin lähden käymään sit tuolla Pohjanmaalla kotona, että käyn siellä ja sit sunnuntaina aamusta takas ja lähdetään Rovaniemelle, että eipä siinä mitään sen kummempaa, että latautuessa. Kiitos paljon. Kiitos. We have a smiling player, Tuukko, here now for Ilves TV. Describe your feelings now, making the winning goal against your old team for Ilves. Like I said before also, I'm just happy. It's a feeling, good feeling. So it doesn't matter because it was a former team. But or even if it's a different taste, by scoring against them, so but we were focusing today to get the point or get the win also here in Tammela. So I think it's the first win of the team here in Tammela. So we were really really happy to get it and make the fans happy, of course, because it's Juhannus. They have to celebrate it in the good way. Yeah. Tell us about the goal. Yeah, I think Maki just came in and you know. Before I got two chances to score in the first half, so first when I saw Make, I just make a run. It was a tiny 50-50 with the defender, but I took the advantage and on my second touch I knew what to do and put it on the right corner. So just a typical finish of a striker. So
I do my job, so that's it. And then of course celebration after the goal. You went down on the grass. Tell about that. This your signature. Yeah. You know, I was just happy, and at first I didn't want to celebrate because of the former team. But you know, is home team is home now. So the past is the past. So we are moving forward. So we're just happy, and then I slide to celebrate. So it was good because all the players came also. So brilliant. Ilves played last against SIK at Seinäjoki, and then they're also making the winning goal. Is this your signature, or what is it against SIK that you have now, making the winning goals? Not something. No, it's not that special. But I think like I've seen the games going, and I know there's always a gap. It's always something. It can happen at the end. So. And I knew that I would get another chance. Like, I got two, so it was a third. So I knew there is always a chance. And while the game is going at the end, the defenders are getting also tired. So, and I know, and that's how I'm using my experience to kill the game. So, and I was just lucky also to have the chance in the game in the end of the game and make it. So, just happy. Goal number 7 now this season in Veikkausliiga. This is your record. Yeah, it's my record. So, but personally, I'm not thinking about that. You know, I'm thinking about making the goals and making win the team. You know, nothing in the end of the season where I'm gonna count. We're gonna count it. But the most important is like we win the game. So that's my target. Thank you very much, Tuukka. I appreciate it. Thank you.